Zeukopar tässä, terve! Ja tänään meillä on vieraana Negin. Ja tänään me taas syödään paskaa ja meitä sattuu. Halmalla. Ensimmäisellä kierroksella katsomme hauskoja videoita ja rangaistuksena on Paskaa niskaa. نصيحة لشخصيتك. أنا بغنيت خالد صاير بدلت. ها روح الخلد. Kylie Jenner huulet. Ei, toi oli 3 sekuntia. Sun pitää ottaa hiljalleen eka! Se nimi musta joulua! Ai riittää. Onks sun huulet turvannut? Okei. Ei oo mitään. Onks sä päättynyt? Ei mitään. Okei, on se vähän muuttunut. Kun se ei oo turvannut sivut, se on vaan keskellä. Pistä pihalla. Oot sä valmis? Tuossa on käsi. Oota, anna sen vähän mennä vielä. Toi sattui ihan pikku. No ei satu, ei. Nyt sattuu! Sano luolla. Me sovittiin, että mun pitää tuoda se. Älä huijaa. Onneksi toi en oo minä. Sattuu Se sattui. Luolla se huijaa. Toi on paha. Voi siitä ei rinta! Ei tiedä onko se vaan itkekseen. Tässä on oma käteen. Ei helkkari voinut olla niin paha. Mun pitää itse testaa tuota. Tuo oli kyllä kusetusta. Oikeesti sattuu ihan sikana. Sattuuko se? Joo, kyllä tää polttaa. No niin. I'm sorry. Onko sulla niveä? Niin vielä mä olin just sanomassa After Sun. Ja päivän ateria on... Voitko sä taas syödä? À la carte. Voi, se on teidän vaan. Kokki tuolla City Marketissa sanoi, että se pitäisi keittää. Mut sä oot tommonen, joka on vetänyt ennenkin kaikkea paskaa, niin kyllä sä tän kestät. Mietit sun sushi. Mä vihaan sushi. Mä oksensin kun mä söin sushi. Joku japsu olisi vetänyt ton 4 kertaa jo. Oh. Hyvä. Eläin sä oot mavannut. Ei tää... No sun pitää yrittää. Mut tää ei lähe. Kokeiltu, syöpä toi valkoinen. Hyvä, yritä. Millä sä teet?
Mä en oo mikään sapeliamestiikeri, että mä syön purasen täällä. Just noin niinku kameli, tiedätkö, edestakas. Hyvä, yritä. Tarvitsetko apua? Oh, ei saa. Sun pitää kyllä vetää yksi palanen siitä. Lauka. Joo, hyvin. Onko sulla veitsi? Joo. Kirkeillä hakattu. Niin just. Mä osaan Heimlichin otteen. Katso, toi saksetkaan vittu ei leikkaa tätä. Missä Jin on? Jin ois vetänyt tän. Voi ihminen ei voi syödä. Näettekö te kuinka paha tää on? Vippi. Bum bum. Älä oksenna. Ei Raukka oikeesti. Tää ei oo raukka, sä et tunne sitä. Saamiaisessa. Eläinmävannon se on. Oh, nyt se itkee. Helsingin seudulla 100. Joo, kyllä nialaset sen. Se oli sun oma sääntö, sä toteutat sen, et oksenna. Äijä räki. Sun syös. Et oksenna. Vittu mikä äijä. Kyllä sä nialaset sen. Mikä fiilis? Okei. Tää on vittu paha. Jos tykkäsitte, kertokaa kommenteissa ja antakaa meille peukkuu, jos oli hyvä video. Jakakaa, laittakaa someen kaikkialle. Thanks! Peukuttakaa ja muistakaa, että just tosta noin voi subscribea.